sitä mieltä. Sua parempaa ei ole. Sä oot saavuttanut sen, eikä sun tarvi enää saavuttaa. Joo. Liikekuntaan kaikin maailman mäet laskenut, edes taskulaskimellakaan. Ehkä laskin mäkimiehen käteen sovikkaan, mutta mäkin sutten kunhan alettaan. Silloin kun se hippäsi, niin en mä ois ikinä uskonut, että siitä ois laulajaa tullut. Mitä mieltä ilmiöstä Matti Nykänen? Kauhea ilmiö, aivan älytön. Millä tavalla olet tuota asiaa hämmästellyt? Ensin mäkihyppyssä ja sitten minkälaisen hysterian saa mies niin kuin aikaisesti tuolla. Kiva tulla katsomaan. Nimenomaan mitä? No Mattia ja hänen musiikkiaan. Mikä tekee Matista niin kiinnostavan, että saa sinut tulemaan tänne? Se on tuttu. Se on ihan samanlainen rello kuin me muutkin. Matti on ihan hyvä jätkä. Matti on omilla ansioilla ansainnut kaikki kuuluisuutensa ynnä muut. No, mä oon nähnyt Nykäsen viimeeksi esiintyvän juhannuksen ja musta Matti vetää ihan ok. Vaikka monet sitä haukkummin, että se on alan miehiä. Kaikki kunnia Matille mäkihyppäjänä ja jos leipä lähtee tällä tavalla, niin hyvähän se on. Säälittääkö se tapa jollakin tavalla, kuinka Matti joutuu tällä hetkellä leipänsä hankkimaan? Ei säälitä. Mä oon ite show-ihmisiä ja semmosia, että kyllä show-mastko on. Aina pitää yrittää. Jos löytyy markkinarako, niin hyvähän se on. Matti Nykänenkin muuttuu tämmöisiin yöeläjäksi nyt. No kyllä täytyy sanoa, että pikkusen yöelukka tässä on tullut oltua. Ja kyllä me täytyy myöntää sekin, että kyllä meillä ollaan niinku päivätkin tehty töitä. Että... Yömatkoja joudut ajelemaan paljon öisin, niin onko maailma vähän erilaisempi noin öisen aikaan katseltuna kuin mitä päivisin? No pimeetä ei paljon nää. Sumuva. Poroja ja hirviä ja jäniksiä. Ja... Jäniksiä on tutustuttu aika intensiivisesti. Onko 4 tullut alle tänä kesänä? Nelisen jänistä ollaan teurastettu tuossa mennessä ja poroja väistelty ja kymmenkulta hirveä väistetty, että aika tiukkaa paikkoja on ollut niin kuin tuolla liikenteessä. No, sä oot tullut työntekijäksi paikkoihin, jossa sä ennen oot pääasiassa ollut asiakkaana. Miltä tuntuu? No, miltä tuntuu niinkin? Kyllä, se tuo ravintola-elämä samanlaista se on, kun on asiakkaana. Mutta se, että kun esiintyy, niin ei tule ainakaan hölmöityä. Onko sinulle huudeltu, että kuka sinä luulet olevassa? Joka paikassa on muutamia tyyppejä, jotka on sanoo pahasti. Ja on myös, jotka sanoo sillä viisi, että hyvästi. Terve Matti! Matti on pinnalla ihan joka asiassa. Ottaa avioira, niin se on pinnalla. Hyppää mäkeä, se on pinnalla. Laulaa, se on pinnalla. Matti on syntynyt julkisuuden henkilöksi. Siis se on tosi ihana. Se on rautaihminen. Siis se on jotain ihanaa. Ah, sano sielläkin nyt jotain! Sanotaanko näin, että kyllä se ihan hyvä jätkä on. Te olette hurmaantuneet Matti Nykäsestä. Onko Matti Nykänen soluttautunut teidän uniin? Ei se nyt ihan uni ole, mutta se on ihan, se on semmoinen juttu, että se on pakko nähdä vaan näin, yksinkertaisesti. Muutakin kuin vaan telkkarissa ja lukee lehdistä. Se on tosi ihana nähdä livenä täällä näin ja muutenkin. Se on tosi hyvä nähdä, kun se liikkuu täältä, se tanssii ja muutenkin. Se on tosi hyvä nähdä. Mutta hän ei ole hypännyt perinteisellä tyylillään esimerkiksi teidän peiton alle. Ei missään nimessä. Voi mies loukkaantua. Niin ja muuten kun ajattelin sen taustaa, niin ei. Tätä ei saa ulos. Kuitenkin silleen, että... Jari Puikkonen,
Millä tavalla olet itse henkilökohtaisesti sisäistänyt tämän Matin nykyisen uran? No mitäs siinä, eihän yrittänyt laiteta, eli ihan hyvä jos pystyy yrittämään tuommoista, että se kyllä niinku osoittaa niinku Matin luonnetta, että on rohkea luonne ja uskaltaa lähteä esiintymään. Olisitko uskonut tämmöistä menestystä? Levy on myynyt kultaa ja keikkoja on. No kyllähän se tietysti niinku aluksi oli vaikea uskoa, että se niin hyvin menestyy, mutta nythän se on pakko uskoa, kun se on mennyt niin hyvin, että eihän siinä mitään muuta kuin hatunnoston arvoinen juttu, että rohkenee tehdä tämmöisen homman. Sulle myyntimiehenä on varmaan muodostunut kuva henkilöstä, joka ostaa Matti Nykäsen levyn ja saapuu katsoa häntä tämmöiseen esiintymistilaisuuteen. Määrittelepäs kyseinen henkilö. No se on ihan nuoresta ihan vanha, tuommoisen 60 asti. Nyt tulee niinku kattoo ja eniten niinku kattamaan Mattia. Tulee kuuntelemaan musiikkia tänä päivänä. Entäs tuo sukupuolen jakauma? Naisia on vähän niinku enemmän. Siinä on sitä jotain, mitä kutsutaan seksuaaliseksi vetovoimaksi. No miltä näyttää tulevaisuus? Onko ura yhtä loistelias? Mutta näyttää, että se on niinku mennyt paremmin koko ajan niinku eteenpäin. Ensi kesäksi on myyty jo melkein kiinni kesä. Onko mitä suurimpia festivaaleja? No ei ole seinä, joilla on juhannus ja ravit, mitkä on. Se on niinku isoin paikka siellä. On tosi kyllä tuota ihmistä. Ja hevosurheiluhan on maailman eroottisin urheilu. Pimujen mielestä. Niin. Pitää painata jo sen suhteen, että kun Matti on käynyt kerran tietyissä paikoissa, niin olisi vaikea saada toista keikkaa sitten. Ei, jos on niin pyytää uudestaan aina. Että se on niin kuin, siinä mielessä hyvä. Tuleeko fänipostia paljon ohjelmatoimistoon? Kyllä soittaja tulee paljon. Että missä Matti, mistä saa kiinni. Ihan nuoresta vanhaan ihmisen. Puhelin kyllä pitää olla, niin kuin, jos mennään nukkoon, niin muuten ei saa nukkoon. Rakastan sinua, Matti Nykänen. No mikä on fiilinki nyt, kun sulla on tullut kultaa mäkihypystä ja nyt sulla sitten ojennetaan levystä? Yllätysten yö. Myynyt niin paljon, että joudutko ottamaan vai saatko ottaa kultalevy vastaan? Kyllä täytyy sanoa, että mä saan sen kyllä ottaa sen levisiin vastaan. Että se oli kyllä mulle yllätys, että mä sen niin kuin, tai se myykin niinkin hyvin kuin se myi, että kyllä niin levy myy kultaa, niin se on semmoinen onnen potku oikeastaan. Mikä on kaikkein arvokkain kulta? No kyllä, niin tällä hetkellä, no jos lähdetään mitaleista puhumaan ja tällaista kiekoista, niin olympiakulta, mutta kyllä tietenkin oma kulta on arvokkain kulta, eli tarkoitan naishenkilöä. Matti on Matti. No eihän se on. Sua on riepoteltu aika tavalla. Onko tullut semmoista fiilinkiä, että niin mieli oikein kunnolla haistattaa? Että niinku haistattaa niinku pitkät veet niinkö? Niin. Tyylillä vai miten? No kyllä mä sanoin, että joskus kyllä risoo niin perkeleesti, jos saa kirota tähän TV:seen, niin ne kiroo nämä muutkin tuota paukut ynnä muut tuolla saunoissa, mutta kyllä se koville ottaa ja mutta ei se kuitenkaan niin koville ota, että niinku tarvii naru jatkoksi vielä itsensä heittää. Millä sä kokoot itsesi tommosia? No mä kokoon sen silleen, että mä niinku oon pari viikkoa tuolla kaveritten kanssa vähän niinku kateessa ja niinku tiedät varmaan missä ja tuolla päin pyöriä meen ja sieltä mä saan sitten voima ja lähden eteenpäin ja pyrin viemään sen tai ne tavoitteet siihen pisteeseen, mihin mä oon itse asettanut. Tsemppiä, Matti! Moni odottaa, moni ammattilainen mielenkiinnolla ja pelollakin sitä, että minkä alan sä seuraavaksi valitset, jonka valloitat. No kyllä täytyy myöntää, että tässä niinku on töitä sen verran paljon, että jos mä nyt niinku suoraan sanon, niin ei, että en mä tätä musiikkia vallottanut ollenkaan. Että niin kyllä meillä on niin paljon parempia lauleja, että mä oon niin alkutekijöissä ja tavallaan niinku vähän pellinä vielä tässä mukana. Mutta ehkä joskus niinku oppii laulamaan ja antaa sen oikein sanoman niin kuin tältä syvältä itsestäni. Olisiko mahdollista joskus ehkä nähdä Matti Nykästä vaikka koko illan elokuva pääosassa? No kyllä mua nämä elokuvat sille viisiin. En mä halua minnekään elokuva koko illan elokuvan pääosin siinä mielessä, että näyttelijät on erikseen. Tavallaan niin kuin tässähän mekin niin kuin näytellään ja kuitenkin me yritetään tosissaan mennä eteenpäin tämän musiikin kanssa, mutta
tutkimusta kenties en pystyskään. No joo, sain vaiheessa tietenkin aamulla herää, niin tuntuu katsoa peistä, että tässä on itse uunu turha puro, mutta tuskin pystyn niin siihen vielä tällä hetkellä. No mites politiikka? No politiikka. Ilta. Kaupunginjohtaja Matti Nykänen. Kaupunginjohtaja Matti Nykänen. No siinähän olisi aihetta kyllä kerrakseen. Kyllä varmaan ne kaupungin asiat olisi sekaisin tunnissa. Tai sitten ei, en tiedä. Riippuu ne vaan teistä. Mites noi kollegat, laulajakollegat on suhtautuneet? No kyllä mä vielä melkein sen kartin eteessä olen, mutta niinhän mä olin, kun mä aloitin mäenlaskunkin, niin aivan viimeinen. Mä muistan, kun mä tulin tuolta Jämsästä kotiin, niin HP-sopikisossa mä olin toisviimeinen. Ja mä olin tosi tyytyväinen siitä, että mä todella en ollut viimeinen ja siitä se ura alkoi. Jos vielä olisit siinä vaiheessa, kun sä Jämsän kisosta kerroit palanneesi, pääsit uudestaan siihen tilanteeseen. Tekisitkö kaikki tarkalleen samalla tavalla kuin oot tehnyt sen jälkeen? No, näitähän ollaan kysytty monta kertaa, että siitä kun... No oikeastaan mä oon siinä samassa tilanteessa nyt tällä hetkellä, että ollaan aika lailla niin kuin alussa. Lähdetään menemään kohti ylöspäin se, että on kiva saa mennä kotiin ja sanoa äitille isälle, että en ollut viimeinen. Just näin. No viikonloppuna on nämä mäkihypyn SM-kisat. Niin. Ja ihmiset haluaa tietää, mitä Matti Mikänen tekee silloin. Nyt mulla on vähän vaikeassa välikädessä, että... Elikkä mulla on huomenna neuvottelut tällaisen niin kuin sponsorin kanssa ja nää muuta. Että miten tässä tehdään ja hypätäänkö vai eikö hypätä. Ja... Mut mun henkilökohtainen mielipide on se, että... Mun ei kyllä kannattaisi lähteä sinne. No, voitko sanoa tässä tilanteessa nyt, kumpi on todennäköisin mahdollisuus? Hyppäätkö vai etkö? Se riippuu kahdesta tekijästä. Se riippuu mun valmentajasta ja se riippuu mun omasta tahosta. Että jos joku pakottaa mua menemään sinne, niin en varmasti. Koska nyt mulla on tullut soittaja, että sä meet sinne. Mä oon sanonut, että en perkele mene. Ja silloin kun se tulee mun sydämestä, että mä teen ja meen, niin silloin mä ehkä onnistuksen. Sä kuitenkin tämän kultalevyn otat vastaan. Mitä sä silloin aiot tehdä? Mitäkö? Eiköhän silloin kun kultaa saa, niin eiköhän silloin tuuletta. Totta kai. Se on mulle sellainen... Sehän on tietenkin tunnustus siitä, että ollaan jotakin saatu aikaa. Ja on se saatu aikaan sitten pelleilemällä, laulamalla tai sitten nimellä tai millä tahansa, niin... Ja samahan se on mäenlaskussa, että joskus kova nimi niin kaataa paremman kaverin kisoissa. Elikkä henkinen kantti pettää, että se on niinku, se pystyy.